Suomi-Norja ensimmäinen ottelu takana. Ihan ylipäätänsä mitkä fiilikset oli palata niin sanotusti tänne kotikonnuun? No oli kyllä tosi huikeat fiilikset. Oli kiva nähdä, että oli paljon hallissa porukkaa ja vielä voittopeli siihen ja itselle onnistuminen, niin oli kyllä hyvät fiilikset. Tässä meidän vieressä on lauma junioripelaajia, jotka sanoo, että täällä on yleensä mestispeleissä 600 katsojaa ja nyt tää on täynnä. Miltä se tuntui tonne kentälle, että te saitte tämän hallin täyteen? No onhan se tietysti kiva pelata, kun hallissa porukka. Ja täällä itsekin on pitkään kuin viimeksi pelannut ja oli kiva nähdä, että leijonat kiinnostaa. Ja kyllä siitä aina semmoista ekstra lataasta saa, kun on halli täynnä. Millaista on ollut leiriviikko toinen käynnissä nyt, niin millaista on ollut rakentaa tämä tukikohta taas takaisin Suomeen ja kiertää nyt tänään täällä Joensuussa ja huomenna jatkaa sitten pelejä Kuopiossa? No hyvin. Ollaan kyllä asetettu. Ollaan oltu täällä viikko täällä Joensuussa ja kivat kelit on sattuneet. Ollaan päästy viettämään jätkien kanssa aikaa ja hyvin reenattu tuossa, että kiva olla tässä Suomessa leirellä. Palataan peliin vielä vähän. Tempo, raikkaus ja erikoistilanteet oli Atu Selinin kommentit tähän otteluun. Näkyykö niitä sitten lopulta? No joo, tietysti sitten tuossa lopussa kolmessa erässä saatiin ylivoima onnistumisia. Että alku oli vähän tahmeita, mutta että ylivoima, varsinkin ylivoima on tärkeä näissä kansainvälisissä peleissä ja saatiin onnistumisia ja sitä kautta sitten voittaa. Puhutaan sitten kolmannesta erästä. Sieltä alkoi näkyä juurikin sitä pientä nousua. Ehkä ekat pari erää vähän haastavampia, mutta millainen vastus Norja oli? No, Norja oli kyllä hyvä. Että meidän tavoite oli tietysti nostaa pelin tasoa kolmanta erää ja siinä onnistuttiin. Ja kuusi tehtyä maali, niin se on kyllä hyvä suoritus. Se on erittäin hyvä. Huomenna pelit jatkuu sitten Kuopiossa. Mitä lähdetään parantamaan vielä tästä, koska ainahan me voidaan vielä jotain parantaa? No, pidetään varsinkin toimintaa kolmannessa erässä, että liikutaan hyvin ja kamppaillaan hyvin, niin varmasti uskon, että hyvä peli tulee. Hyvä. Kiitoksia sitten. Nyt saisi pitää tosi kovaa ääntä.